No niin, Jumala, armo ja rauha teille kaikille. Onpa valtava hieno tulla tälle paikalle ja nähdä, että on näin paljon ihmisiä lähtenyt liikkeelle. Olin aika yllättynyt, mä aina ennen saarnaa hieman omissa oloissani, enkä hirveästi vilkuille taakse, enkä eteen, enkä sivuille. Niin en tajunnut, että teitä oli näin paljon tänne tullut, mutta hienoa, että olette jokainen tullut tänään tänne paikalle. Tänäänhän on seurakunnan tärkein kokous. Nimittäin ehtooliskokous. Toinen vähintään yhtä tärkeä on rukouskokous. Ja vetoankin nyt teihin sisaret ja veljet, että kun seurakunnassa on rukouskokous, niin tulkaa paikalle. Se on seurakunnan tärkein kokous. Jos rukous kuolee seurakunnasta, kohta kuolee seurakunta, sanoo vanha sanonta. Koska me olemme eläviä vain hänen kauttaan, ketä me rukoilemme, eli Jeesuksen kautta. Hän antaa meille kaiken ja ilman häntä meillä ei ole yhtään mitään. Tässä alussa tuli monestikin jo esille hengen toiminta, läsnäolo, siunaus, monet asiat, jotka on meille tärkeitä ja arvokkaita. Mutta on myös eräs asia, joka voi estää sen, että hengen siunaus, voima ja vaikutus vaikuttaa meidän elämässämme ja seurakunnan elämässä. Ja tänään hieman tahdon myöhemmin siitäkin asiasta tässä puheessani puhua, että mikä voi seurakunnassa olla sellainen tekijä, joka estää sen, mitä Jumala tahtoo tehdä, mitä Jumala tahtoisi siunata seurakuntaa. Mutta lähden kuitenkin liikkeelle täältä Matteuksen evankeliumista, sieltä 9. luku, ja luetaan sieltä toinen jae. Täällä sanotaan näin. Ja katso, hänen tykönsä tuotiin halvattu mies, joka makasi vuoteella. Kun Jeesus näki heidän uskonsa, sanoi hän halvatulle, poikani, ole turvallisella mielellä, sillä sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Tämä on tänään mun hyvin yksinkertainen tekstin aloituskohta. Mutta lopulta kaikista merkittävin ja kaikista tärkein asia, mitä maailmassa voi olla. Ole turvallisella mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Meillä on uskossa monia asioita, mutta loppujen lopuksi kaikista tärkein asia kenenkään ihmisen kohdalla koko tässä maailmassa on se, että Jeesus sanoo sinulle, sinun syntisi annetaan anteeksi, ole turvallisella mielellä. Eikö ollut aika raju tapaus? Tässä oli halvattu mies ja ennen kuin Jeesus edes parantaa tämän halvatun miehen, niin hän sanoo, että ole turvallisella mielellä. Kuinka voi olla turvallinen mieli, jos on sairautta? Kuinka voi olla turvallinen mieli, jos on ahdistusta elämässä? Tälläkin miehellä oli sairaus, joka esti häntä kävelemästä. Kuinka voi olla turvallinen mieli siksi? Koska iankaikkisuus asia on ratkaistu. Olet saanut syntisi anteeksi. Ja se on kaikista tärkein ja kaikista suurin asia, mitä ihminen voi elämässään kokea. Toinen syy oli siinä, että enää ei ollut syyttävää omaa tuntoa. Mikään ei enää syyttänyt tuota miestä sen jälkeen, kun Jeesus oli sanonut, saat syntisi anteeksi. Samalla puhdistettiin painava omatunto, joka syytti tuota miestä synneistä. Olet tehnyt elämässäsi väärin. Se puhdistettiin Jeesuksen veren kautta. Kiitos Jumalalle. Ja näin Jumala tahtoo meillekin tehdä. Ja silloin me saamme rauhan elämäämme, joka ei ole olosuhteista riippuvainen. Joka on muuttumaton rauha. Joka kestää kaikki taistelut, kaikki myrskyt, koska on muuttumaton asia, että olen saanut syntini anteeksi. Jeesus on luvannut olla minun kanssani päivittäin. Hän ei minua jätä, hän ei minua hylkää. Ja kiitos Jumalalle, olen matkalla taivaaseen. Sattui mitä sattui tässä ajassa. Silloin voi sanoa, niin kuin Paavali sanoi kerran, aika vahvatkin sanat, kun Paavali sanoi, kuolema on minulle voitto.
Kuolema voi olla ainoastaan silloin voitto, jos on takana tämä kokemus, kuinka todella Jeesus antaa meidän syntimme anteeksi ja täydellisen rauhan sisimpäämme, koska meidän asiamme on silloin täysin kunnossa Jumalan kanssa. Kiitos Herralle siitä asiasta. Tämä rauha on myös ihmeellinen asia, joka tulee meidän sydämeemme. Sen me luemme täältä kolossalaiskirjeestä, sieltä 1. luku ja 19 jae eteenpäin. Sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi, siis Jeesuksessa. Ja että hän tehden rauhan hänen ristinsä veren kautta, hänen kauttaan sovittaisi kaikki itsensä kanssa, hänen kauttaan kaikki sekä maan päällä että taivaissa. Teidätkin, jotka ennen olitte vieraantuneet ja mieleltänne hänen vihamiehiänsä pahoissa teoissanne, hän on nyt sovittanut poikansa lihan ruumiissa kuoleman kautta, asettaakseen teidät pyhinä ja nuhteettomina ja moitteettomina eteensä. Kiitos Jumalalle. Kuinka valtavaa ihminen, joka ennen eli mielensä puolesta vihollisella Jumalalle. Hän teki asioita, jotka oli väärin Jumalan mielestä, kun Jeesuksen veri tulee ihmisen elämään. Se sovittaa ihmisen ja asettaa hänet pyhänä, nuhteettomana ja moitteettomana Jumalan eteen. Rakkaat ystävät, kyllä se on sillä tavalla, että me näemme usein toisissamme virheitä. Mutta kun Jumala katsoo meitä Jeesuksen veren läpi, hän näkee meidät pyhinä, moitteettomina ja täydellisesti kelpaavina. Ei meidän oman ansion tähden, vaan sen tähden, että Jeesuksen veri on puhdistanut kerta kaikkiaan kaikesta synnistä täyteen puhtauteen. Kiitos Jumalalle. Ja joku voi miettiä, että miten aina minä... Ei nyt aina, mutta usein puhun näistä samoista asioista. Puhun sen tähden, että sana rististä on Jumalan voima. Ja se on tänäkin päivänä Jumalan voima. Se ei saa kyllästyttää meitä. Se ei saa tulla meille niin perustavaa laatua olevaksi asiaksi, että me sanomme, että en tahdo enää kuulla tuosta, minä tiedän nämä asiat. Se on meidän voimamme. Se on meidän pääsylippumme taivaan. Se on kaikki se, mihin koko meidän uskomme perustuu, että Jeesus meni kerran ristille ja sovitti meidän syntimme. Se on tärkein asia, mitä koko uskossa on, jos voisi näin sanoa. Kiitos Jumalalle. Ja Raamattu vielä sanoo näin, yksi syy, minkä takia kanssa tämä mies pystyi olemaan, kenellä annettiin synnit anteeksi, turvallisella mielellä, että kun Jumala antaa anteeksi meidän syntimme, hän ei enää meidän syntejämme muista. Kiitos Jumalalle, pyhä muistikatko, jos voisi näin sanoa. Se löytyy, jos haluatte sen tarkistaa, niin se on hebrealaiskirja 10:17. Siellä sanotaan, heidän syntiensä ja laittomuuksiansa en minä enää muista. Tämä on se uusi liitto, joka tehtiin Jeesuksen veren kautta. Ja Matteus 26:28 vahvistaa meille tämän asian, koska Raamattu aina selittää Raamattu. Se selittää itseään koko ajan. Jos hebrealaiskirje puhuu uudesta liitosta, niin heti löydät Matteus 26:28, että Jeesus sanoo näin, sillä tämä on minun vereni liiton veri, joka monen edestä vuodatetaan syntien anteeksi saamiseksi. Se liitto on vain Jeesuksen veren kautta. Jos siis tahdot olla osallinen uudesta liitosta, missä synnit saa anteeksi ja Jumala ei enää muista niitä, niin se käy vain ja ainoastaan Jeesuksen veren kautta. Kiitos Jumalalle. Tämä on todella tärkeä asia meidän ymmärtää, koska ennen kuin mennään seuraavaan aiheeseen, niin meidän täytyy itse olla saatu kokea tämä anteeksi antamus. Jotta me voidaan edetä seuraavaan vaiheeseen, mistä tahdon tässä saarnassani teille puhua. Osa voi jo arvatakin, mikä se on, koska alussa sanoin, että on asia, joka estää Pyhän Hengen toimintaa meidän elämässämme ja seurakunnan elämässä.
Se estää sen, että Pyhän Hengen läsnäolo ei pääse niin voimakkaasti olemaan meidän keskellämme. Tämä asia on sellainen, joka on hajottanut monia herätyksiä, joka on tappanut monia herätyksiä, jotka kerran syntyivät Jumalan Hengen vaikutuksesta. Ja satoja tuli uskoon. Kun tämä asia, mistä seuraavaksi puhun, pääsi seurakuntaan, se tappoi herätyksen. Se tappoi Pyhän Hengen toiminnan. Ja se tappoi uskovien välisen yhteyden. Se on anteeksi antamattomuus. Anteeksi antamattomuus. Me käännämme Matteuksen evankeliumiin sieltä 18. luku. Ja sieltä 21 jae. Siellä Pietari tulee Jeesuksen luokse ja kysyy Jeesukselta merkittävän kysymyksen, jos voisi näin sanoa. Täällä sanotaan näin. Silloin Pietari meni hänen tykönsä ja sanoi hänelle, Herra, kuinka monta kertaa minun on annettava anteeksi veljelleni, joka rikkoo minua vastaan? Ihanko 7 kertaa? Jeesus vastasi hänelle, minä sanon sinulle, ei 7 kertaa, vaan 70 kertaa 7. Pietari ajatteli, että hän nyt kertoo ison luvun. Ja hän lyö nyt ison luvun tässä pöytään. Ihanko 7 kertaa tulee antaa veljelleni tai siskolleni anteeksi? Mutta Jeesus sanoo, ei 7, vaan 70 kertaa 70. Joku on sitten tästäkin kohdasta tehnyt vähän pilkkaa ja sanonut, että hän on laskenut sen, että kuinka monta kertaa ihmiset rikkoo minua vastaan. Ja kun tulee 491. kerta, niin hänen ei enää tarvitse antaa anteeksi. Ei se rakkaat ystävät sitä tarkoita, vaan Jeesus halusi tällä luvulla kuvata sitä niin monta kertaa tahansa, kuin sinua kohtaan rikotaan. Sinä olet velvollinen antamaan anteeksi, koska Jumala on antanut anteeksi sinulle. Koska sinäkin Jumalan edessä olit kerran ja sait syntisi anteeksi ilman mitään ansioita, olet velvollinen antamaan anteeksi veljillesi ja siskoillesi. Nyt Jeesus lähtee jatkamaan tätä opetustaan. Hän ei jättänyt asiaa vain tähän, vaan jatkaa 23 jakeesta tällaisen vertauksen. Jos teillä on Raamatut mukana, niin kääntäkää ihmeessä sinne, niin pysytte hyvin perillä asiasta, koska mä ajattelin, että mä en lue sitä aivan kokonaan, sitä koko vertausta nytten tähän. Sinä Jeesus sanoo, että taivasten valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka vaati palvelijoitansa tiliä. Tämä kuningas meni palvelijoidensa luokse ja vaati heiltä tiliä. Mutta sitten sanotaan 26 jaen näin, silloin palvelija lankesi maahan, rukoili häntä sanoen, ole pitkämielinen minua kohtaan, niin minä maksan sinulle kaikki. Niin Herran kävi häntä sääliksi sitä palvelijaa, ja hän päästi hänet ja antoi velan anteeksi. Nyt tämä palvelija ilman mitään omaa ansiota sai Herraltaan suuren velan anteeksi. Kuka meistä pystyy nostamaan käden, että minä olen tehnyt vain vähän syntiä? Jumala on antanut minulle vain pienen syntivelan anteeksi. Uskon, että jos olet rehellinen itsellesi, niin täällä ei nouse yksikään käsi. Ei yksikään, ei ainutkaan käsi voi nousta. Me jokainen olemme rikkoneet paljon Jumalaa vastaan. Meillä jokaisella on suuri syntivelka ollut Jumalaa kohtaan. Mutta kerran me olimme Jeesuksen edessä ja pyysimme, anna anteeksi meille meidän syntimme. Armahda meidät Jumala. Ja hän antoi anteeksi, täydellisen anteeksiannon, ja hän ei enää muistanut meidän syntejämme. Nyt tämä tarina jatkuu 28 jakeesta näin. Mutta mentyään ulos se palvelija tapasi erään kanssapalvelijoistaan, joka oli hänelle velkaa 100 denaria, ja hän tarttui häneen, kuristi häntä kurkusta ja sanoi, maksa minkä olet velkaa. Niin hänen kanssapalvelijansa lankesi maahan ja pyysi häntä sanoen, ole pitkämielinen minua kohtaan, niin minä maksan sinulle. Mutta hän ei tahtonut, vaan meni ja heitti hänet vankeuteen, kunnes hän maksaisi velkansa. Nyt tämä mies, joka oli saanut
äsken anteeksi paljon. Hänessä ei kuitenkaan syntynyt sitä, että hän antaisi anteeksi myös toisille, koska hän oli itse saanut anteeksi. Ja tarina jatkuu niin, että nämä kanssapalvelijat menevät sitten kertomaan tälle herralle, mitä on tapahtunut. Ja tämä herra vihastuu, antaa tämän henkilön vanginvartijan käsiin, kunnes hän maksaisi kaiken, minkä hän oli velkaa. Ja 35 jae sanoo näin, näin myös minun taivaallinen isäni tekee teille, ellette anna kukin veljellenne sydämestänne anteeksi. Ei ole helppo puhua tätä sanaa. Mä tiedän, että joitakin meitä on voitu loukata joskus verisestikin. Eikä ole silloin helppoa tulla sille paikalle, mun täytyy antaa anteeksi. Ei ole helppoa unohtaa sitä, mitä muut ovat meille tehneet. Mutta kaikki lähteekin siitä omasta kokemuksesta, että minä olen saanut niin paljon anteeksi. Niin minä teen valinnan ja tahdon antaa muillekin anteeksi. Se on valintakysymys. Se voi olla, että menee aikaa ennen kuin tunteesi pääsee sille tasolle. Mutta sinun täytyy tehdä sydämessäsi valinta. Minä päätän antaa anteeksi, vaikka minua kohtaan olisikin rikottu. Vaikka minua kohtaan oltaisiin tehty mitä. Puhuttu pahaa, loukattu minun kunniaani. Kun tämä kunnia on niin hirveä tärkeä meille ihmisille. Mutta rakkaat ystävät, ei se saa olla niin tärkeä, että taivaspaikka menetetään sen takia. Ei se saa olla niin tärkeä tämä kunnia ja maine, että kerran seurakunta menettää siunauksensa sen tähden, että on riita seurakunnan keskellä, jota ei suostuta sopimaan. Ei se saa olla niin tärkeä, että minä en pysty vaeltamaan Jumalan suunnitelmassa, joka hänellä on minun elämääni kohtaan, koska minä en nöyrry ja pyydä anteeksi ja anna anteeksi veljilleni ja siskoilleni. Tämä on sellainen asia, että jos Jumala painaa sormensa meille nyt tähän asiaan, niin mikään muu ei vie meitä eteenpäin kuin anteeksi anto. Sä voit lukea vaikka 10 sivua Raamattua päivässä ja varmaan luetaan muutenkin, mutta näin vaan sanontana, niin se ei auta mitään tähän asiaan. Sä voit rukoilla vaikka kuinka paljon, se ei auta mitään tähän asiaan. Sun täytyy nöyrtyä ja antaa anteeksi. Se on Jumalan tahto jokaista meitä kohtaan. Meidän täytyy antaa anteeksi. Nuo herätykset, jotka minä mainitsin aikaisemmin, niin herätykset ei ole melkein koskaan loppuneet siihen, että ulkoapäin tulee vaino. Tai ulkoapäin tulee ongelmia. Täällä on kokeneempia veljiä paikalla myös. Eikö ole totta, että usein herätykset loppuu siihen, että vihollinen saa laitettua seurakunnan keskelle riidan. Ja kun seurakunnan keskelle tulee riitaa, kuppikuntia, ja kaikkea tällaista, niin se hajoittaa ensin rauhan yhdyssiteen. Ja sen jälkeen katkeaa myös uskovien yhteys. Ja kun uskovien yhteys katkeaa, niin seurakunta menettää siunauksensa. Luetaan vielä tuo kohta, etten puhu ihan omiani, niin katsotaanpa se tästä, mitäs Raamattu puhuu hengen yhteydestä. Se on Efesolaiskirje, 4. luku. Ja sieltä luetaan ensimmäistä jakeesta 3. jakeeseen. Niin minä kehoitan, siis minä, joka olen vankina Herrassa, teitä vaeltamaan niin kuin saamanne kutsumuksen arvo vaatii. Kaikessa nöyryydessä ja hiljaisuudessa ja pitkämielisyydessä kärsien toinen toistanne rakkaudessa. Ja pyrkien säilyttämään hengen yhteyden rauhan yhdyssiteellä. Kyllä se on niin, että ensin hajoaa ja katkeaa rauhan yhdysside, ja sen jälkeen hajoaa hengen yhteys. Ja se kaikki viittaa tuohon, mitä sanottiin toisessa jakeessa. Meidän tulisi olla pitkämielisiä kärsiä toinen toistamme rakkaudessa. Ei siinä ole mitään hengellistä, että me tullaan toimeen niiden ihmisten kanssa, joiden kanssa meillä sopii kemiat yhteen. Tai kenen kanssa meillä on sielun maailma samanlainen. Se on sielullisuutta. Se ei ole hengellisyyttä. Hengellisyys on sitä, että
ja hengen yhteys, että se ei katso henkilöön, se ei katso rotuun, se ei katso väriin, se ei katso ikään, se ei katso sielun maailmaan, vaan se on yhteys, joka on syntynyt siitä, että olemme kaikki saman Jumalan lapsia ja syntyneet samasta hengestä. Sitä on hengen yhteys. Ja se on hengellinen asia, joka tulee säilyttää. Joskus sellainen mies kuin Olavi Eskola kertoi tällaisen tarinan, kun hän oli ollut Lapissa. Hän oli Lapissa vaeltamassa ja sitten yhtäkkiä, kun olivat leiriytymässä siinä, niin lensi sellainen kuukkeli siihen oksalle. Ja Olavi oli sitä sitten siinä katsellut ja he sitten tekivät siinä kaikkia omia hommia, vähän kilistelivät kattiloita sun muita. Ei sitä kuukkelia ollenkaan häirinnyt jokapäiväinen toiminta. Se vaan katseli siinä ihmeissään. Mutta sitten kun käytiin hakemassa, kaveri kävikin hakemassa koiran sinne. Jos oikein muista, se oli Rottweiler vai Doberman. Se koira tuli paikalle ja alkoi heti haukkumaan ja räyhäämään, niin kuukkeli lensi pois. Ja mä muistan, kun Eskola kertoi tämä tarinaa ja sanoi näin, minkä sanon nytten teille. Hengen yhteys kestää monta asiaa, mutta haukkuvaa ja purevaa koiraa hengen yhteys ei kestä. Eli sitä, että aletaan riitelemään, puremaan toisiamme, haukkumaan toisiamme, arvostelemaan toisiamme. Sitä hengen yhteys ei kestä. Nyt kun me ollaan ehtooliskokouksessa, joka on myös yhteyden juhla, niin mä puhun teille vakavasti tästä asiasta. Me ei saada riidellä keskenämme. Me ei saada pitää anteeksi antamattomuutta sydämissämme. Ja eräs suurin virhe, mitä voidaan tehdä, on se, että me ei selvitetä asioita. Me lakastaan ne mato alle ja ajatellaan, että nyt on kaikki hyvin. Kyllä meidän tulee selvittää asiamme. Meidän täytyy pyytää toisiltamme anteeksi. Ja rakkaat ystävät, kun me mennään sopimaan asioitamme keskenään, niin molemmilla tulee olla se mieli, että minä tahdon antaa toiselle anteeksi ja päästä sopuun, löytää rauhan, löytää yhteen, löytää rakkauden, jonka Jumala tahtoo vaikuttaa, että se voi olla meidän keskellämme uudelleen rauha ja rakkaus. Jos me mennään selvittämään asioita, ja minulle tärkeintä on se, että minä olen oikeassa tässä asiassa, asiat ei koskaan ratkea, vaan tulee vaan lisää riitaa. Meidän täytyy nöyrtyä ja mennä Herra eteen ja toistemme eteen myös sopimaan asioita. En lue sitä, mutta Jaakob kirjoittaa näin, että jos teillä on kiivaus ja riitaisuus, niin mitä sanotaan, se on, mitä se on? Se on sielullista. Se on siis sielullista ja siitä ei päästä yhtään mihinkään. Ja sielun maailma ei saisi koskaan johtaa meidän elämäämme. Paavali myös kirjoittaa kolossalaiskirjeessä, käännetään sinne takaisin. Kolossalaiskirje, sieltä 3. luku ja sitten 13. jae. 3 ja 13. Siellä sanotaan näin. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös tekin antakaa. Mä lähdin ihan tahallani liikkeelle siitä, kuinka Jeesus antaa meille meidän syntimme anteeksi. Kuinka hän unohtaa meidän syntimme, kun olemme ne pyytäneet häneltä anteeksi. Kuinka hänen verensä kautta meillä on rauha hänen kanssaan. Kuinka me saamme sisäisen rauhan, joka on olosuhteista riippumaton ja horjumaton. Kuinka veri puhdistaa meidät. Lähdin siellä sen tähden liikkeelle, että se on evankeliumin ydin. Mutta nyt aina kun Jumala antaa meille jotakin, niin Jumala odottaa, että se jokin meissä vaikuttaa elämää ja ikään kuin vasta rakkautta, vasta kaikua. Samalla tavalla on tämä, kun Jumala antaa anteeksi, niin hän myös odottaa, että mekin annamme anteeksi toisillemme. On helppo rukoilla Isä meidän rukousta ilman, että ajattelee yhtään, mitä siinä sanotaan. Siinä nimittäin sanotaan näin, riippuen toki käännöksestä. Anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin olemme anteeksi antaneet niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Nyt mä herätän kysymyksen, voitko rukoilla tätä, jos sulla on anteeksi antamaton sydän? Voitko sä silloin vedota Jumala, että anna anteeksi niin kuin minäkin olen antanut? Et voi.
Sen tähden meidän täytyy antaa anteeksi toisillemme ja sopia myös kaikki keskinäiset riitamme. Meillä oli nyt seurakunnassa kesätauko, ja mä uskon, että Jumala tahtoo puhua meidän seurakunnalle nyt tästä asiasta aika vahvasti. Meidän tulee aloittaa puhtaalta pöydältä sillä tavalla, että meillä on rakkaus keskenämme, rauha keskenämme, ja me säilytämme hengen yhteyden rauhan yhdyssiteellä, ettei se pääse katoamaan riitoihin, anteeksiantamattomuuteen, katkeruuteen, vihaan tai muihin asioihin, jotka on niin lähellä meitä ihmisiä, mutta kuitenkin Jumala inhoaa ja vihaa näitä asioita jokaista. Käännetään vielä Matteus 5 ja 23. Toivottavasti muistan sen ulkoa, tai sitten joudun etsimään sen raamatupaikan uudestaan. Se on unohtunut laittaa tuohon ylös. Joo, se on Matteuksen evankeliumin 5. luku ja 23. jae. Tätä on 22 jakeesta. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka vihastuu veljeensä, on ansainnut oikeuden tuomion. Ja joka sanoo veljelleen sinä tyhjänpäiväinen, on ansainnut suuren neuvoston tuomion. Ja joka sanoo sinä hullu, on ansainnut helvetin tulen. Sen tähden, jos tuot lahjaasi alttarille ja siellä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen ja käy ensin sopimassa veljesi kanssa ja tule sitten uhraamaan lahjasi. Suostu pian sopimaan riitapuolesi kanssa niin kauan kuin vielä olet hänen kanssaan tiellä, ettei riitapuolesi vetäisi sinua tuomarin eteen ja tuomari antaisi sinua oikeudenpalvelijalle ja ettei sinua pantaisi vankeuteen. Totisesti minä sanon teille, sieltä et pääse ennen kuin maksat viimeisenkin rovon. Nyt kun me ollaan tänään ehtoolliskokouksessa ja me nautitaan ehtoollista tässä kohtaa, niin mä vakavasti kehoitan teitä tämän Jumalan sanan kautta. Nämä oli Jeesuksen omia sanoja. Jos tuot lahjaasi alttarille ja siellä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan. Ei siis edes niin, että minulla on nyt jotakin vastaan veljeäni, vaan jos tiedät, että jollakin on sinua vastaan, niin käy sopimassa se asia. Pyytäkää anteeksi, tehkää sovinto. Ja on selvä raamatun ilmoitus, jos me emme anna anteeksi, Jumala ei anna anteeksi meille. Tämä on ehto kaikkeen anteeksi antamukseen, että mekin annamme anteeksi muille. Ja sitten on vielä kolmas anteeksi antamukseen liittyvä asia. Ensimmäinen on se, että Jumala antaa meille anteeksi. Toinen on se, että meidän tulee antaa anteeksi läheisillemme. Mutta kolmas on joskus vieläkin vaikeampi. Ja tiedättekö mikä se on? Meidän tulee antaa anteeksi itsellemme. Kuinka monesti me epäonnistutaan tällä matkalla? Kuinka monesti me tehdään vääriä päätöksiä tai syntiä tällä matkalla? Ja me lähdetään ikään kuin kantamaan niitä asioita meidän hartioidemme päällä. Ja ne asiat painaa meitä koko ajan alaspäin. Ne asiat vie meiltä rohkeuden Jumalaa kohtaan, että me enää uskalla pyytää häneltä asioita ja anoa, koska ajattelemme, olemme niin kelvottomia, että me voi. Hyvä, kun just ja just edes pelastun. Mutta Jumala ei ajattele näin meitä kohtaa. Ja sen takia ensimmäinen Johanneksen kirje, sieltä 3. luku ja 19. jakeesta. Siitä me tiedämme, että olemme totuudesta, ja me saatamme hänen edessään rauhoittaa sydämemme sillä, että jos sydämemme syyttää meitä, niin Jumala on suurempi kuin meidän sydämemme ja tietää kaikki. Kun me ollaan tunnustettu Jumalalle meidän syntimme ja hyljätty ne, tehty vanhana ja parannus niin sanotusti, niin niitä syntejä ei enää ole, ei olemassakaan. Jos meet Jumala eteen ja sanot, että muistatko kun silloin tein näin, niin jos olisi korvat auki ja kuulisit siinä hetkessä Jumala ääne, niin Jumala sanoi, että en muista. Miksi siis sinä muistat omat syntisi ja kannat niitä mukanasi, jos Jumalakaan ei muista niitä? Siinä on meidän rohkeutemme, että me saatamme sydämemme rauhoittaa sillä, että Jumala on suurempi kuin meidän sydämemme.
Hän on suurempi kuin mikään, mitä meissä on. Ja sen tähden, kun Jumala antaa anteeksi, niin rakkaat ystävät, meilläkin on oikeus antaa silloin itsellemme anteeksi. Uskoa ja luottaa siihen, että Jeesuksen veri ja anteeksi antamus riittää. Se riittää meille tänäkin päivänä. Kerran oli sellainen tapaus, että oli sairaalassa. En muista, oliko se nainen vai mies, mutta kuitenkin tämmöinen vanhempi henkilö jo, joka oli ollut jo pitkään uskossa, ja hän oli kuolemaisillaan. Nyt kun hän oli kuolemaisillaan, niin vihollinen tuli paikalle ja alkoi syyttelemään tätä ihmistä kaikista hänen vanhoista synneistänsä. Nostamaan niitä kaikkia epäonnistumisia eteen niin, että tämä raukka siinä sairaspetillä meinasi menettää rauhansa jo kokonaan. Ja toivon siitä, mahtaako hän sittenkään päästä perille. Pelastusvarmuus alkoi horjumaan. No siellä oli kuitenkin sitten käymässä tällainen Jumalan mies, ja tämä Jumalan mies rukoili siinä hetkessä ja kysyi Jumala, mitä mä sanon, mikä voi auttaa tätä ihmistä. Tiedättekö, mitä tuo veli sanoi tälle, joka oli siinä sairaspetillä? Yksinkertaisen lauseen hän sanoi, veri riittää. Ja siinä hetkessä Jumala Pyhä Henki yhtyi siihen. Ja rauha tuli tuo ihmisen sisimpään. Hän sai pelastusvarmuuden takaisin. Hän sai varmuuden, veri riittää minunkin kohdallani. Veren kautta minäkin pääsen taivaaseen. Veri on se, joka riittää. En tarvitse mitään muuta elämässäni kuin Jeesuksen veren. Ja se on se viimeinen asia, johon me voimme turvata. Loppujen lopuksi kaikki, mitä me olemme itse saaneet aikaan. Niin kun tulee kuolema hetki, se murenee. Niillä ei ole mitään arvoa. Mutta on yksi, joka ei ikinä menetä arvoa, ja se on Jeesuksen veri. Jeesuksen pyhä veri. Oletteko samaa mieltä, että Jeesuksen veri on pyhä veri? Amen. Raamattu ei suoraan sitä sano, mutta Raamattu varoittaa, että sitä ei saa pitää epäpyhänä. Niin silloin se on pyhä, jos ei sitä kerran epäpyhänä saa pitää. Luen vielä loppuun meille rohkaisun sanat tähän. Ja jälleen kerran todistan vielä senkin tässä, Raamattu selittää itse itseään. Ilmestyskirja 22 ja 14. Autuaat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi valta syödä elämän puusta ja he pääsisivät porteista sisälle kaupunkiin. Nyt tässähän ei vielä kerrota, että millä tulee pestä vaatteensa. Sanotaan vain, että autuaat ne, jotka pesevät vaatteensa. Mutta kun me käännämme ilmestyskirjaan 7 ja 14, niin siellä täydennetään tämä lause ja sanotaan näin. Nämä ovat ne, jotka siitä suuresta ahdistuksesta tulevat ja he ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne. Muistaako joku? Karitsan veressä, kiitos Jumalalle. Se on ainoa pesuaine syntiä vastaan. Ja se toimii tänäkin päivänä. Luntakin valkeammaksi saamme kaikki syntimme, mutta muistetaan se ehto, että myös meidän tulee antaa anteeksi toisille ihmisille. Jeesuksen veri siis lyhykäisyydessään, se lunastaa meidät pois vanhasta isiltä peritystä vaelluksesta. Jeesuksen veri ei ainoastaan siis puhdista meitä, anna syntejä anteeksi tai ole liiton veri, vaan se myös siirtää meidät pois siitä vanhasta elämästä uuteen elämään, mistä Raamattu sanoo, katsokaa, hän on uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut. Uusi on sijaan tullut. Ja se tapahtuu Jeesuksen veren lunastuksen kautta. Jos joku kysyy sinulta, millä perusteella saat olla Jumalan lapsi, vastaa sillä perusteella, minut on ostettu Jumalan lapseksi. Jeesuksen verellä minut on ostettu ja siksi minä saan olla Jumalan lapsi. Älä hyvä ihminen yritä mitään muuta siihen selittää. Sano vaan, minut on ostettu ja kun joku on ostettu, niin ostaja omistaa sen, eikö totta? Näin Jumalakin omistaa meidät ja me olemme hänen lapsiaan. Kiitos Jumalalle ja me Jumalan lapset rakastamme toisiamme. Me Jumalan lapset annamme toisillemme anteeksi. Ja me Jumalan lapset pyrimme siihen, mistä Jeesuskin sanoi, että jos sydämemme on päässyt väärä istutus,
joka aiheuttaa anteeksiantamattomuutta, joka aiheuttaa pahan puhumista, toraa, riitaa, kuppikuntia seurakunnan keskellä, niin Jeesus sanoi, jokainen istutus, joka ei ole minun isäni istuttama, on revittävä juurineen irti. Siitä ei saa jäädä sinun sydämeesi mitään. Ja silloin Raamattu sanoo, autuaat ovat puhdas sydämiset. He saavat nähdä Jumalan. Kiitos Herralle. Se ei ehkä mennyt täysin niin kuin on suunniteltu, mutta uskon, että asia tuli kuitenkin meille täysin selväksi. Ei oman kunniamme tähden tai maineemme tähden estetä Pyhän Hengen toimintaa meidän omassa elämässämme tai seurakunnan elämässä, vaan nöyrytään, sovitaan riidat, sovitaan asiat, käydään ne läpi toistemme kanssa. Annetaan Jumala vaikuttaa niin Jumalan mielenmukaista murhetta, että jos mä oon rikkonut toista ihmistä vastaan, mä voin mennä istumaan sen viereen ja sanoa, anna anteeksi, minä olen tehnyt sinua kohtaan väärin. Anna anteeksi, että silloin puhuin sinusta näin. Sillä ei ole mitään väliä, tietääkö se ihminen sitä. Vapauta itsesi antamalla anteeksi. Anteeksi antamattomuus on joskus verrattu niin, että se on kuin sekoittaisi myrkkypikari toiselle ja joisit se itse. Se satuttaa vaan sua itseäsi. Ja Jumala tahtoo, me ollaan kaikista taakoista vapaat. Vapauteen hän vapautti meidät. Ja missä Herran henki on, siellä on vapaus. Ja tällä viittasin myös siihen viimeiseen kohtaan, mistä puhuin. Vapauta itsesi turhista taakoista. Älä syytä itseäsi vanhoista synneistä ja kanna niitä mukanasi, vaan vapauta itsesi Jeesuksen veren kautta täyteen vapauteen. Ja Raamattu sanoo näin, Roomalaiskirje 3:25, uskon kautta hänen vereensä. Siis uskon, anna Jumalan synnyttää usko sinussa hänen vereensä, joka vapauttaa sinut täysin. Kiitos Jumalalle, me rukoilemme. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että saatiin nyt hetki olla sinun sanasi edessä, Herra, tässä. Herra, me luettiin siitä, kuinka meidän tulee sopia toistemme kanssa meidän riitamme. Herra, ennen kuin me mennään alttarille, ennen kuin me ryhdytään rukoilemaan, ennen kuin me otetaan ehtoollista, niin Jumala, sinä tahdot, että me nöyrymme ja sovimme riitamme toistemme kanssa. Ja Herra, vaikka ei olisi riitaa, vaikka olisi anteeksi antamattomuutta, katkeruutta, vihaa, mistä kukaan ei tiedä tai selvittämättömiä asioita, niin Jumala, anna meille nöyryys mennä ja selvittää ne asiat ihmisten kanssa, sillä Jumala, se on sinun pyhä tahtosi. Kiitos Herra, että sinä itse annat tähän kaikkeen voiman. Kiitos Jumala, meillä itsellämme ei ole sitä, että me voisimme antaa anteeksi, mutta auta Herra meitä sanomaan niin kuin Corrie Boom sanoi, Herra, minä en itse siihen pysty, mutta Jumala, minä tahdon, anna minulle voima antaa anteeksi. Ja kiitos Jumala, että hänellekin annoit, niin voit meillekin sen antaa. Ja tahdot Herra meille se antaa. Ja kiitos Herra, että saadaan myös omistaa anteeksi anto itsellemme. Herra, ei perustuen tyhjään, ei perustuen luulotteluun, ei perustuen omiin ajatuksiimme, vaan perustuen sinun sanaasi, joka vakuuttaa Johanneksen kirjeessä 1. luku ja 7. jae, että Jeesuksen, Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ja Herra, auta meitä uskomaan, että se on kaikesta synnistä. Herra, täysi puhdistus, täysi vapautus, niin että olemme täydellisesti kelpaavia täydellisiä, Herra, sinun kasvojesi edessä. Vaikka Herra, toistemme silmissämme ole, sinun silmissämme olemme, koska Jeesus, sinun veresi kautta, sinä olet tehnyt meidät täydelliseksi, vanhurskauttanut ja pyhittänyt meidät, Herra. Kiitos, että saamme ottaa vastaan tämän uuden identiteetin, Herra, sinulta, jossa emme ole enää syntisiä, vaan olemme pyhien kansalaisia ja perillisiä, sinun sukuasi, Jumala. Ja saamme, Herra, siitä nauttia ja iloita ja riemuita. Aamen. Kaikista suurin asia on se, että nimi on elämän kirjassa. Mikään muu ei ole niin suuri kuin se. Se on ilon aihe, se on kiitoksen aihe. Joten uskaltaisi väittää, kun katson, ketä täällä on paikalla, meillä kaikilla on vähintään yksi kiitoksen aihe. Ja se on kaikista suurin. Nimi on elämän kirjassa. Aamen. Joskus voin kertoa sen, kun viittasin tuossa rukouksessa Corrie Boomiin,
että mitä hänelle tapahtuu ja missä tilanteessa hän joutui valita anteeksi antamuksen. Kerron sen jollakin toisella kerralla, se on aika vakuuttava kertomus siitä, että vaikka olisi tapahtunut elämässä mitä, niin anteeksi antamus on aina mahdollisuus. Mutta meidän täytyy vaan valita se, ja silloin Pyhä Henki alkaa tekemään meissä työtä. Aamen.